katsoa, kuinka tehdään SlideShare-palveluun SlideCast, eli sellainen esitys, jossa on esitysdiat ja esitystallenne ääniraita siis synkronoituna. Ja se, mitä tähän tarvitaan, on ne esitysdiat, jotka mulla on tässä PDF-nä. Ja sitten tarvitaan se esitystallenne, joka mulla tässä on nyt VMA-muodossa tässä tapauksessa, kun mun sanalukoneeni sellaista tekee. Ja homma lähtee siitä, että ensin tietysti tämä äänitallenne, kun se tietenkin on käynnistetty esitystilanteessa hyvissä ajoin ennen esityksen alkua, ja sitten se sammuttaa jossain vaiheessa, kun ehditään esityksen loputtua, niin siellä on kaikennäköistä ylimääräistä roinaa siinä ympärillä, eli pientä siistimistä tarvitaan. Tähän mä käytän Audacity-ohjelmaa, eli raahataan tuosta tuo tiedosto tuonne, Audacity sitten sen tyytyväisenä importoi sinne sisään. Okei, eli käytännössä editoinnin helpottamisessa kannattaa ensin zoomata semmoisen muutaman minuutin kokoiseen pätkään, eli valitaan se alue, eli zoom to selection, niin sitten näkee, mitä siellä tapahtuu. Eli tuosta se ääniraita alkaa, se on niin kiinnostavaa, mutta sitten sieltä tuosta ääniraidan muodosta jo vähän näkee, että missä kohtaa se itse puhe alkaa. Tuosta ylimääräistä pois ja tuokin on jotain ihmehöpinää, siitä niin leikataan. Tuosta se voisi todennäköisesti alkaa sitten kuuntelemaan ja katsoa, että se on hyvin. Ja sitten menee ottamaan tuolta päädystä samaan. Tuossa kohtaa näyttäisi olla uploadit, joten sen perästä voidaan vielä tarkistaa kuuntelemalla, että on hyvä. Ja siitä sitten vaan leikataan se uploadin perässä oleva pätkä pois. Eli sitten tallennetaan. Tallennetaan. Eli projekti voi tallentaa, jos haluaa niin jälkikäteen sitä vielä muokata, mutta yleensä se on tuolla tehty, niin se itse asiassa riittää, että eksportoidaan MP3-muodossa. Tänne sitten kirjoitetaan nämä metadatat. Eli kuka tämän teki? Tämä on avoimet sisällöt liiketoiminnassa oli otsikko. Ja DCL 2010 konferenssi on niin albumi ikään kuin. 2010 vuosi, genre on speech, puhetta, siinä on, ja ok. Ja sitten laitetaan tuonne oikeaan kansioon. Noin, tässä on vaikka nimet, avoimet sisään. Tässä sitten hyvä huomata, eli ääkkösiä, tuo SlideShare-palvelu ei tykkää ääkköstä tiedoston nimissä, joten sieltä ääkköset poissa, avoimet sisällöt olla liiketoiminnassa. Täältä voi sitten MP3-asetukset säätää käytännössä. Ei sinä niin ihmeitä. Medium quality preset. Ja joint stereo on ihan hyvä tulos, mutta oli se pakattu paketti. Noin. Ja sitten se siitä exportoi tätä jonkin aikaa. No niin, nyt sitten on saatu se äänikirjasto tehtyä. Eli se on tässä. MP3-muodossa. Kysymys on loppujen lopuksi on siitä, että jos puu kaatuu metsässä ja kukaan ei kuule. No niin, siinä se oli. Noin se alkaa. Hyvä. Joten sitten lähdetään rakentamaan sitä esitystä. Eli se tehdään SlideShare-palvelussa. Tuosta tuplahuitastaan se auki. Mä oonkin kirjautunut tänne valmiiksi sisään, mutta jos ei ole SlideShare-tunnusta, niin se on varmaan aika sitten kirjautua sisään ja tehdä se. Mutta täältä sitten löytyy upload-nappula. Ja tässä nyt sitten tehdään niin kuin muutamassa vaiheessa tämä. Eli ensin lähdetään sinne se diaesitys. Ja sen jälkeen lähetetään sinne sitten ne äänet. Eli ensin diaesitys. Se olisi tuossa noin. Hop, sinne se menee. 10 megaa tavaraa, kun on vähän visuaaliset diat, mutta ei se mitään. Joten tässä välissä sitten voidaan kirjoittaa tänne sitten tagit, sisällöt, tekijänoikeus, mons, noin. Ja kategoria on opetus, diani, selvä. Tähän on hyvä sitten kirjoittaa. Tähän on hyvä kirjoittaa kuvauksia sitten se, että esitystallenne tai äänitallenne on tulossa, ihan koska esimerkiksi minulla tämä SlideShare lähettää Twitteriin automaattisesti huutoa siinä vaiheessa, kun lähetän uuden diaesityksen, joten ihmisestä päätyy katselemaan sitä jo välittömästi, kunhan se on konvertoitu
Joten, ja silloin he, niin kuin, voi ihmetellä, että no onpas tämä nyt vähän tylsä, täällä on pelkkiä kuvia, ei tästä saa mitään selvää, kun se ääni tallenne puuttuu ja se on tulossa vasta hetken päästä. Niin sen takia se on hyvä tähän kuvauksessa mainita, että sieltä se on tulossa. Oli sen view-näkymän. Eli tässä nyt näkyy, että tältä se dia-esitys nyt näyttää. Eli tässä on nyt pelkkä tämä dia-esitys. Kasvataan siltä hyvän tuo ikkunaa. Ja täältä sitten voi painella jaota nämä diat läpi. Ja näin se menee. Mutta nyt se meiltä puuttuu sääniraita vielä. Joten täältä siirrytään sitten edit-toimintoon. Vaan tuossa. Eli sieltä lähdetään sitten muokkaamaan. Täällä me voidaan muokata näitä tavanomaisia tietoja. Mutta täällä ylhäällä on sitten nämä tärkeitä. Eli täällä on tämä muokkaus. Sitten voidaan lähettää uusi tiedosto. Jos me huomataan vaikka, että siinä tiedostossa on joku virhe tai se ei konvertoitunut hyvin, niin voidaan yrittää korjata se alkuperäinen tiedosto ja sitten lähettää uusi sen tilalle. Sitten sinne voitaisiin laittaa YouTube-videoita väliin. Eli jos on dia-esityksessään esittänyt YouTube-videoita, niin sitten voi tähän niin kuin laittaa videojen väliin sitten ne tarvittavat videot. Ja vaihtoehtoisesti tehdä se slidecast, eli se on tuossa, create slidecast. Ja slidecastin tarvitaan se äänitiedosto. Sen voi joko lähettää tänne palveluun, tai sitten voi antaa vain linkin siihen äänitiedostoon, jos äänitiedosto on jossain verkossa jo valmiiksi. Mutta mulla se ei ole missään valmiina. Se on tuossa noin. Se MP3-tiedosto. Ja nyt sitten tässä taas huom, jos tuolla on äänitiedosto tiedoston nimessä, niin slideshare sitten ei sitä oikein ymmärrä. Kovasti yrittää, mutta ei toimi. Noin, lähetetään sinne. Sinne se tiedosto menee. Ja tässäkin voi mennä pieni hetki. No niin, eli nyt on saatu tiedosto lähetetty ja nyt siellä sitten prosessoidaan MP3-tiedostoa kovaa vauhtia. Tässäkin voi hetki sitten mennä, että se on käsitelty ja päästään siihen vaiheeseen, että voidaan niin kuin kytkeä, että miten diat ja ääni menee yhteen. No itse asiassa nythän mä sinne päästenkin. Se siis toimii siten, että täällä alhaalla on play-nappula, jolla voi kuunnella sitä äänitallennetta. Kokeillaanpa hetki. Kysymys on loppujen lopuksi on siitä, että jos puu kaatuu metsässä ja kukaan ei kuule, niin kaatuko se nyt oikeasti? Tai... No niin. Eli sieltä se jo lähti. Ja nyt sitten tässä nyt näkyy nämä diavaihdot, eli tässä näin, niin kuin, tuossa olisi itse asiassa heti ihan alussa, voitaisiin vaihtaa, kun kerran rupeaa heti puhumaan metsistä ja puista, niin vaihdetaan tuohon kakkosdian heti tuossa kohdassa. Noin. Tuosta voi vielä kokeilla, miltä se kuulostaa nyt se aloituskohta. Kysymys on loppujen lopuksi on siitä, että jos puu kaatuu metsässä ja kukaan ei kuule, niin kaatuko se nyt oikeasti? Tai pitikö se ääntä? Tai niin kuin nykyään sen voisi muotoilla? Joo, no niin, hyvä, hyvä. Ja sitten täytyisi vaan etsiä, että missä se kakkosdia vaihtuu, eli päästään tähän ei sijainti, vaan sisältöjuttuun. Tässä voi niin kuin kokeilla eteenpäin. Asiakkaiden pitää löytää teidän palveluita, nyt sitten koulutuspalveluita tai mitä palveluita ne onkaan. Et jos ei asiakkaat löydä teitä, niin... Se on vähän turha tarjota yhtään mitään sitten. Ja tilanne on sillä tavalla muuttunut, että ennen vanhaa se pointti oli sijainti. No niin, nyt päästiin asiaan. Ennen vanhaa se pointti oli sijainti. Okei, eli tässä vaiheessa me hypätään kakkosdiaan. Tätä ei, etenkin jos on pidempi esitys, niin tätä ei saa ihan silleen sekunnin tarkkuudella laitettua. Eli sitten se mahdollisesti alkaa vähän liian vähemmin tai jälkeen sen niin optimaalisen kohdan, mutta johonkin sinne kohtaan laittaa. Kokeillaan tosiaan taas, miltä se kuulostaa. Sijainti. No ehkä me ihan noin, oltaisiin vähän taakkepäin, jos me saadaan siihen, emme ihan lauseen. On muuttunut, että ennen vanhaa se pointti oli sijainti. Joo, ja näin se näyttäisi menevän. Ja se nyt alkoi taas vähän lauseen keskeltä, mutta aina saa täydellistä. Joo, sitten tässä muokatessa muutamia juttuja, eli tuolla alhaalla on toi slider, jolla voi siinä ääniradassa kulkea edestakaisin, näkee koko ääniradan kerralla. Ja sitten niitä tosiaan, niitä dioja voi siinä ylhäällä vaihdella, siinä näkyy se sen hetkinen dia ja edellinen jälkimmäinen, ja se sinisellä korostettu alue tuossa vaihtumien välissä, niin näyttää nyt sen hetkisen dian näkymisalueen, tai näkymisajan. Noita punaisia play-nappuloita tulla kannattaa käyttää, että vähän näkee, että voi tarkistaa aina sen, että ääni tulee lähteä oikeasta aikaa, oikeasta kohtaa liikkeelle. Ja sitten pikanappulat, nuoli vasemmalle ja oikealle siirtää dian lopetuskohtaa. Shift-pohjassa nuoli vasemmalle ja oikealle siirtää tätä punaista, eli tätä kohtaa, jota tällä hetkellä kuunnellaan. Ja sitten control vasemmalle ja oikealle, niin ne sitten säätää sitten dian aloituskohtaa. No niin, nyt on sitten
tämä synkroni tehty loppuun, eli pääsi viimeiseen slaidiin asti. Nyt on siirtynyt paikalla. Ja sitten täällä alhaalla tosiaan on tallennusnappula, sitä kannattaa siinä matkallakin vähän väliä painella siltä varalta, että sellainen kaatuu tai jotain muuta kaatuu, niin on pahasti ainakin se osa työstä, mikä on tehty, niin tallessa. Mutta sitten kun on valmis, niin siitä sitten publish-nappulaa napsauttaen vähän aikaa kestää, ja sen jälkeen se on tehty. Noin. Se on tehty. Sitten me voidaan mennä katsomaan, miltä tämä näyttää. Tuolta noin view presentation. Katsotaan, miltä se vaikuttaa. Ja nyt pitäisi olla sitten ääniraita kohdallansa. Eli siinä on esitys, ja täältä sitten näkee, että täällä on nämä, näkee, että miten tämä aikajana täällä kulkee tässä ääniraidassa. Siellä se puskuroi, mutta tuosta voi sitten playtä painaa, niin sieltä taas kuuluu sama tylsä ääni. Kysymys on loppujen lopuksi on siitä, että jos puu kaatuu metsässä ja kukaan ei kuule, niin... Joo, mä olen itse kyllästynyt tuohon aloitukseen, jos se on niin monta kertaa sanonut kuunnella tässä, no, mutta ei se mitään. Se on siinä. Ei tarvitse sen enempää tehdä, eli valmis. Sitten, no, tietysti sitten voi ruveta Facebookissa, Twitterissä ja muualla huutamaan, että nyt on hieno slidecasti valmiina saa tulla katsomaan. Mutta tässä se on niin kuin pääosin tämä prosessi on.